Mä oon Pia Kalkkinen ja johtava psykologi ja tulemme Mäntsälästä, Mäntsälän kunnasta, Mustioen perusturvasta eli Mäntsälä ja Pornainen. Mä oon Sirpa Litmanen ja aluksi totean ensimmäisenä, että kiitos, että on saanut tulla tähän monitoimiaiseen ryhmään. Mä en ole omieni joukossa, koska olen terveystieteilijä ja ihan sillä tavalla eri alalla, mutta tunnistin puheen suomeksi. Ymmärsin käsitteitä, että en ihan pihalla aiemmista esityksistä ollut. Mä oon johtava päihde- ja mielenterveystyöntekijä ja johdan aikuisten psykososiaalisia palveluja Mäntsälässä Pornaisissa. Eikö? No vielä lähemmäs. Eli olen johtava päihde- ja mielenterveystyöntekijä Sirpa Litmanen, aikuisten psykososiaalisia palveluja johdan Pornaisissa Mäntsälässä, eli siellä Mustioen perusturvassa. Ja mä ajattelin tuossa äskeisen puheenvuoron aikana, että muualta opitulla tavalla mä voisin aloittaa kolmella pointilla. Eli te puhuitte lapsisuojelullisesta näkökulmasta aika paljon ja koko palvelujärjestelmässä. Ja se on ollut meillä Mäntsälässä se ydin. Eli koko palvelujärjestelmä tekee lapsen suojelullista työtä, mutta sen lisäksi mä haluan, että me korostetaan myös sitä perhelähteisyyttä ja perhekohtaisuutta ja kokonaisvaltaisuutta. Toinen mun keskeinen pointti, millä mä ajattelin aloittaa, on se, että tämä on ollut meillä iso toimintakulttuurin muutos. Tämä ei ole tapahtunut yhdessä yössä, eikä edes kahdessa tai kolmessa vuodessa. Tämä kehittämistyö on aloitettu silloin, kun tuo Mustioen perusturva on perustettu 2009. Ja kolmas mun pointti on se, että tämä haastaa johtajat. Ja mä ajattelisin, että ensimmäinen tehtävä täällä läsnäolijoille johtajille oli se, että menette peilin ääreen ja katsotte, että kuinka innostuneita te olette tällä hetkellä teidän työstä. Koska vaan sen oman innostuksen kautta te saatte sen tunteen, sen vision, koska tässä ei tapahdu mitään, jollei siellä luoda se yhteinen visio ja sittenhän yhdessä ne toiminta-askeleet. Ja sen jälkeen me voidaan katsoa yhdessä työntekijöiden kanssa, että kuinka innostuneita me olemme yhdessä. Täällä. Meidän organisaatiorakenne on tällainen. Eli valitettavasti meidän sosiaalipalvelupäällikkö Arja Tolttila on tänään estynyt, taisi olla eilen Jyväskylässä. Eli aika paljon meillä on käynyt nytten vierailijoita kuuntelemassa meidän lastensuojelun systeemistä toimintamallia. Ja aika useat on kyseenalaistanut vähän ja sanonut esimerkiksi ensin, että no Mäntsälä on niin pieni, että kyllähän teidän on helppo siellä toimia ja tehdä. Niin Lontoossa taisi olla Häknissä se 25 000 asiakasta. Joo, ja siellä oli onnistuttu jossain. Ja mä haluan lähteä siitä näkökulmasta myös, että tämä ei tarkoita, että tämä kaikki tehdään samalla tavalla, vaan jokainen kunta, jokainen organisaatio lähtee omista näkökulmistaan. Mä oon tullut 2010 Mäntsälään, jolloin mulla oli perheneuvola- ja koulupsykologipalvelut johdettavana. Ja me alettiin rakentaa systeemisesti ennaltaehkäisevän työn palikkaa. Ja kun te katsotte nyt sitä palikkaa, niin se on oikeasti suhteessa asukaslukuun aika iso. Eli meillä on siellä ensin hyvinvointineuvola. Eli hyvinvointineuvola, malli on varastettu, matkittu, kopioitu, miten tahansa Tampereelta. Eli me ollaan silloin käyty siellä opissa 2009 aloitettu rakentaa sitä. Ja sinne hyvinvointineuvolan tekee tiiviisti esimerkiksi ennaltaehkäiset perhetyöt mun alta työtä. Siellä on niin kuin terveydenhoitajat saa määrätä 1-5 kotikäyntiä suoraan ilman palvelutarpeen arviointia, jos äiti kertoo vastaanotolla olevansa väsynyt ja muuta. Et meillä on paljon semmoisia toimintamalleja, jotka lähtee heti. Ja esimerkiksi perheterapeutti on ollut meillä pitkään hyvinvointineuvolassa ja on täysin jalkautuva. Eli meillä ei mennä perheneuvolaan, että saa perheterapeuttista palvelua, vaan se on sitten jo aiemmin se kotona tapahtuva perheterapeuttinen palvelu. Sitten mä nopeasti, eli niin kuin te näette, mulla on ennaltaehkäisevä perhetyö, eli perhetyöntekijöitä, perheterapeutteja. Meillä on perheneuvolassa perhetyötä ja sitten meillä on nuorten tukipisteellä perhetyötä. Esimerkiksi nuorten tukipisteen työntekijärakenne on meillä semmoinen, että meillä on siellä tammikuusta 2 nuorten psykiatrista sairaanhoitajaa, meillä on nuorten sosiaaliohjaaja, meillä on puolikas oma perheterapeutti ja sitten meillä on, tähän miettii, on meillä vieläkin, psykoterapeutti.
Eli jos te ajattelette taas suhteessa kunnan kokoon, niin meillä on hyvät resurssit. Koska aika moni kysyy meiltä, kohta kun mennään tuonne lastensuojeluun päin, että miten siellä lastensuojelussa voi olla se 10-12 asiakasta. Onko se tarkoitettu, että meillä ei päästä lastensuojeluun? Mutta mä oikeasti sanon, että meillä tehdään aika paljon asioita ennen sitä. Tai meillä päästään lastensuojeluun, sit kun on ihan se kaikki muu on tehty ennen sitä lasten ja vanhempien kanssa. Ja organisaatiokaavioista vielä sen verran, meillähän oli teemana se monialainen johtaminen. Ja kun te katsotte, niin meillä on aika vähän johtajia. Eli siis sosiaalipalvelupäällikkö Arja Tolttila johtaa tota kokonaisuutta. Eli siellä on lasten psykososiaaliset palvelut, hyvinvointineuvolaa, koulu, opiskeluterveydenhuoltoa, koulupsykologi, koulukuraattoria, perhetyötä, perhesosiaalityötä, sosiaalityötä, aikuissosiaalityötä ja sitten siellä on aikuisten mielenterveyspalvelut kokonaisuudessaan. Ja Arja johtaa suoraan sosiaalityötä. Eli sitten osastohoitaja johtaa hyvinvointineuvolaa, mä noita ennaltaehkäiseviä lasten, nuorten psykososiaalisia palveluja ja Sirpa, haluatko sä kertoa jotain sun palveluista? No en mä tiedä, tarviiko nyt sen kummemmin avata. Aikuisten päihde- ja mielenterveystyö, mielenterveyskuntoutujien, päihdekuntoutujien asumispalvelut. Ja sen, nyt kun te katsotte tuota kokonaisuutta, niin jos meitä on 4, eli me muodostetaan se moniammatillinen tiimi johtajista, eli me tavataan säännöllisesti, ja mä kysyin esimieheltäni, että mitä sä haluat, että mä sanon teille? Niin hän sanoi, että yritän nyt kertoa, että me ollaan tosi tiivis joukko. Eli että oikeasti me tehdään yhdessä, me soitellaan. Että jos mä ajattelen, että Mäntsälään tulee lastensuojeluilmoitus jostain tai yhteydenotto palvelutarpeen arvioimiseksi, niin me päälliköt tehdään ensimmäinen arviointi. Se on nopea, mutta me katsotaan, koska me pystytään sitten tietyllä tavalla katsoa tuolta, että mikä on sen perheen tarpeen mukainen palvelu. Ja joskus se on niin, että jos mä ajattelen esimerkkeinä vaikka, että HUSSI laittaa meille yhteydenoton, että toivotaan perhetyötä ja perheterapia. Meneekö se palvelutarpeen arviointi lastensuojeluun? Se ei meillä mene tällä hetkellä, koska mulla on antaa tuolta perheterapeutti ja perhetyö. Totta kai he sosiaalihuollon ammattilaisena tekevät palvelutarpeen arvioinnin ja tarpeen mukaan tullaan sitten tänne niin kuin perhesosiaalityöhön tai lastensuojeluun. Eli perheen tarve, asiakkaan tarve määrittää sen, mitä palveluja niin kuin perhe saa. Joku on kysynyt sitä, että mitataanko meillä vaan niin kuin lastensuojelun sijoituksia, ja se on se meidän mittari, niin mä voin kertoa, että ei. Meillä mitataan semmoisia asioita, ja johtohan tekee mittarit yhteistyössä niin kuin työntekijöiden kanssa. Et kuinka paljon, viitaten tähän äskeiseen esitykseen, esimerkiksi lastensuojelun sosiaalityöntekijä tapaa perhettä. Se tapaa sitä viikoittain. Lastensuojelu tuntee ne perheet ja lapset, keiden kanssa ollaan yhteistyössä. Ja näähän on linjattu sitten siinä moniammatillisessa tiimissä yhdessä. Ja yksi semmoinen konkreetti yhteinen työkalu on perhearviointi, joka me on otettu koko organisaatiossa käyttöön. Mä tiedän, että monet teillä on kouluttautunut siihen, ne on vaikka perhetyöntekijät kouluttautuneet, mutta me lähdettiin niin, että esimerkiksi mä menin mukaan koulutukseen, jolloin mä tiedän täysin, mitä perhearviointi pitää sisällään. Ja sitten me sovitaan tuolla, että ketkä lähtee tekemään perhearviointia. Ja Sirpalt kävi aikuisten psykososiaaliset tukiyksiköt. Meiltä kävi yksi päihdetyöntekijä ja yksi psykiatrinen sairaanhoitaja. Ja tarvittaessa hyppää perhesosiaalityöhön tai lastensuojeluun työpariksi tekemään perhearviota. Eli se vaatii ihan tämmöisiä konkreettisia, yhteisiä toimintatapoja, työskentelymenetelmiä, yhteistä koulutusta. Eli mä korostan sitä, että esimieheni terveiset oli se, että ymmärtäkää te, miten tiivis joukko me ollaan, niin toiseksi se, että miten tiiviiksi me ollaan yritetty tehdä sitten se koko muu joukko. Et moni toimijuus lähtee siitä, että täältä ja täältä osataan tehdä työtä yhdessä, tunnetaan toisemme riittävästi, luotetaan toisen asiantuntijuuteen ja sitä kautta voidaan tehdä sitä työtehtävää onnistuneesti. Jatkanko mä, kun mä oon ottanut tästä tämmöisen idols-asennonkin. Eli ei rakennettu yhdessä työssä, ton mä oon sanonut, ja ajatukset kootaan niin kun asiakkaan ympärille. Mutta mennään vaikka seuraavaan, koska tästä me ollaan niin kun mietitty. Eli mitä se on tarkoittanut tämä monialainen yhteistyö? Eli organisaation toimintakulttuurin valuttaminen.
yhteinen kouluttaminen, yhteinen työnohjaus, riittävät resurssit. Ne on kaikki niitä kysymyksiä, jotta niin kuin johto voi onnistua myös omassa työssään. Ja tämä tarkoittaa tietysti edelleen sitä, mistä mä lähdin, että sitten on riittävän korkealla tasolla mietitty se, että mitä asioita me halutaan ajaa eteenpäin. Yhteisesti pohdittu arvot, lupaukset asiakkaalle. Aina välillä tulee semmoinen kysymys, että no kertokaa, mitä ne teidän arvot on. Me voidaan sanoa, että ihmisarvoja kunnioittava ja läsnäolo, ja teillä on kaikki ne samat arvot. Se ei ole se pointti, vaan jälleen kerran se, että se on tehty yhdessä. Perheiden palaute on meille tosi arvokasta. Jos mulle soittaa esimiehelle perhe siitä, että perheneuvolan palvelu ei ole toiminut, se ei ollut oikea-aikaista, ei riittävää, ei oikeaa, niin mä kiitän palautteesta. Mä tapaan perheen, kysyn tarkemmin sen palautteen ja sitten me mietitään, että miten me voitaisiin niinku yhdessä mennä eteenpäin. Eli se on mun vastuulla kuitenkin se asia, jotta se palvelu kohtaa sen perheen. Ei mulla ole mitään sanottavaa. Introverttina olen seinäkukka. Niin, mutta meitä tarvitaan kaikkia. Sen haluan tietysti sanoa, että kun puhutaan Mäntsälästä ja ollaan oltu niin kuin esillä tästä kysymyksessä, niin tämä systeeminen ajattelu on viety meillä koko organisaatioon. Eli se on ollut semmoinen iso kysymys, että on niin kuin mietitty sitä, että mitä tämä tarkoittaa, mitä on systeemisyys, ketä meidän systeemissä se on mukana. Ja niin kuin mä sanoin, perhearviointi on yksi menetelmä. Sitten on kaikille tuttuja välineitä, sukupuuta tai muuta, mutta ne on harjoiteltu yhdessä. Ja on mietitty, että miltä osin itse kukin niitä käyttää. Ja se, kun ajatellaan vaikka nyt tätä HACNEEtä, kun täällä on paljon lastensuojelun osaamista ja perhetyön osaamista, niin meillä ei puhuta HACNEE-mallista, mä haluan sen, koska siitä jo joku multa tuosta kysyy. Meidän malli on WAIT, eli Who am I in this? Ja miksi mä otan sen tässä, vaikka asiana on monialainen johtajuus, on se, että me ollaan esimiehet mukana siinä työssä. Ja tämä on yksi semmoinen iso kysymys johtamisesta, kun ollaan johtamisen äärellä, niin johtajan täytyy tietää, mitä siellä asiakaskentässä tapahtuu. Miten voi johtaa, jollei tunne asiakkaita? Jolla me ollaan koko ajan, me istutaan Sirpankaa kuule joka tiistaina yhdessä Arja Tolttilan kanssa, tosin myös hänen määräämänä, tuossa WAIT-tiimissä 10-12 ja käsitellään näitä asiakkaiden asioita. Ja sieltä ei olla hevin pois. Me tehdään kotikäyntejä tarpeen mukaan asiakkaan, niin kuin jos työntekijä tuntee, toivoo, haluaa. Tai sitten me ollaan mukana haastavimmissa keisseissä. Eli sitten työpari on esimerkiksi Arja ja minä, tai Sirpa ja Arja, tai minä ja sinä. Ollaan myös tehty yhteistyötä. Ja toi WAIT, eli mä korostan sitä, who am I in this? Ja silloin, kun me aloitettiin tämä kehittämistyö, niin mä joudun kysyä aika usein mun omilta. Eli mä vedän ennaltaehkäisemän perhetyön tiimiä, sit mä vedän koulupsykologeita, koulukuraattoreita, sit mulla on perheneuvola ja nuorten tukipiste ja puheterapeutit. Mulla on 6 tiimiä. Niin joka ikisessä tiimissä me ollaan pyritty kysymään tätä kysymystä, jotta jokainen tietää, tuntee sen oman roolinsa, jotta kun lähdetään työskentelemään perheen kanssa. Ne ei ole tilannetta, että siellä on 9 ihmistä, mitä meillä oli ensin. Me avattiin niin kuin johtajat yhdessä meidän haastavimmat asiakkaat yhteistyössä muuten asiakkaiden kanssa. Eli he tulivat mukaan tietysti näihin tapaamisiin. Ja mietittiin, että ketä teidän kanssa työskentelee. Ja sitten, niin että no voi hyvänen aika. Ja sitten purettiin, mietittiin ja taas lähdettiin siitä, että mikä se asiakkaan, mikä sen perheen tarve siinä työssä on. Eli edellytys monialaisuudelle, moni on se johtajuus, työskentely, on se, että esimiehet on sitoutuneet. Meillä taitaa olla nykyisin kriteeri työpaikalla, että olla innostunut työntekijä, joka haastaa meidätkin tietysti, taas tänäänkin olemaan innostunut. Mutta se on ihan mielettömän tärkeää. Jokainen meistä tietää, että oppiakseen täytyy olla tietyssä mielentilassa. Niin se sama on meillä
käydäänkö me työssä tai käydäänkö me kotona, kuinka tahansa, kummin vain. Haluatko sä kertoa? En halua jatkaa. Sirpa, eikö meillä ole semmoinen yhdessä tukemisen mentaliteetti? Jos sä haluat nojata muuhun, niin mä voin tukea. Sä voit palauttaa sen vähän vielä taaksepäin. Ihana. Eli, jaksaa, on varmaan se kohta. 1 minuutti. No niin, olisit sen tökässyt mulle. No, lisää olis, mutta mä varmaan päätän tähän. Mä toivon nyt, että joku haastaisi meidät yleisöstä. Hyvä, kiitos. Teille on tullut varmasti paljon uutta ja olette oppineet paljon ja oppineet uutta kulttuuria. Mistä olette luopunut? Jani johtavista palavereista. Joo. Toista Rikin kysymykseen. Niin, eli kun olette omaksuneet tätä uutta työskentelytapaa ja kulttuuria ja ottaneet näitä uusia työtapoja käyttöön, niin mistä olette luopuneet? Kun jostain pitää aina luopua, kun työaika ei ihan kaikkeen riitä. Ja mä vastasin, että Jonnin joutavista palavereista. Eli me ollaan priorisoitu. Me ihan samalla tavalla me johtajat mietitään joka päivä, että mikä mun rooli tässä tehtävässä tänään on. Onko mun oleellista olla tänään Porvoossa? On. Mä ajattelen niin, että mulla on oleellista olla. Ja silloin me arvioidaan sitä omaa työtä ja sitä tarvetta, että missä meidän tarvii tällä hetkellä olla. Hyvä kysymys. Mutta se on juuri näin. Ei riitä. Jos toistat sen. Joo. Eli miten yhteistyö erikoissairaanhoidon kanssa lastenpsykiatrian ja nuorisopsykiatrian? Me ollaan, tiedättekö, järjestetty yhteisiä tapaamisia. He on ollut meidän luona ja me ollaan mietitty, kun jo tämä toimintamallin käyttöönotto niin kun aikaan sai hämmennystä ja semmoista just sitä, että miten tämä yhteinen silta, nythän nykyisin rakennetaan siltoja, täytyy muistaa, niin miten tämä silta niin kun rakennetaan nyt eri tavalla. Ja ollaan niin kun lähdetty työpariudesta. Eli me tavattiin muun muassa viime viikolla nuorisopsykiatrian niin kun osastohoitaja ja sosiaalityöntekijä ja ylilääkäri oli silloin estynyt. Mutta ihan sovittiin konkreettisesti siitä työpariudesta ihan sen takia, kun meillä tehdään niin paljon myös ennen. Niin mitä sitten, kun siirto erikoissairaanhoitoon tapahtuu, niin millä tavalla me saadaan jatkaa sen perheen kanssa? Eli no sovittiin, että meiltä tulee usein toinen työntekijä, esimerkiksi multa perheterapeutti. Ja sama niin kuin että lastensuojelun rooli, joka meillä todella on, että he tapaa säännöllisesti viikoittain, niin tehdään yhteisiä kotikäyntejä. Eli ihan näitä niin kuin työskentelytavan niin kuin sopimuksen. Mun mielestä se on ehkä sopimuskulttuuria. Eli tehdään yhdessä, mennään yhdessä, kotikäynnille sitoudutaan yhdessä. Mutta se on vaatinut sitä, että me tavataan, nähdään ja mietitään. Ja tämä on ehkä nyt parantunut mun mielestä vuoden aikana. Haluatko sä sanoa erikoissairaanhoidosta? Mä en tiedä, kuinka paljon mulla on lupa kertoa siitä mahdollisesti tulevasta hankkeesta. Mä mietin samaa, mutta meillä ei varmaan vielä meillä ollut. Meillä ei ole lupaa puhua siitä vielä. Mutta me myös mietimme hankkeita yhdessä erikoissairaanhoidon kanssa tämän asian tiimoilta. Joo. Pekka Puukko, omasta aamun lähtöisestä. Mua kiinnostaa, miten te teette järjestöjen kanssa. Eli järjestöjen kanssa yhteistyö. Kaikki me rakennetaan nyt verkostoitunutta perhekeskusta. Mekin ollaan mietitty koko ajan, mitä me tehdään paremmin ja enemmän. Niin meillä on esimerkiksi tässä totta kai järjestöjen ja seurakuntien toiminta. Mä itse vedän meillä PEKE-toimintaa. Mulla on siellä MLL ja seurakunnat mukana. Todella kiinteä, tärkeä yhteistyökumppani. On se sitten kaveritoiminta, on se sitten perhekummi, niin ne toiminnot ei ole päällekkäisiä, ne on yhteisiä. Et mä näen niinku todella arvokkaana ton työskentelyn. Ja kohtaamispaikkaa meidän pitää vielä miettiä. Tämä on siis luonnosvaiheessa oleva, ei valmis, mutta kohtaamispaikkaa meidän pitää vielä hurjasti miettiä. Koska Mäntsälä on siis laaja kunta, sen takia, ei muun sen takia, että miten riittävästi tavoitetaan järjestöjen kanssa yhteistyössä kaikki lapset ja perheet.
Siis kiitos. Kiitos.